No niin, hienoa. Jätkät voitti ensimmäisen Pahuuden veljeskunnan jääkiekkoturnauksen. Miltä tuntuu? No, aivan tähän tultiin voittamaan ihan ilmiselvästi, että me meillä ei ollut mitään muuta kuin voitto mielessä ja tehtiin 100% mitä pystyttiin. Kyllä. No hei, mitäs lyhyt yhteenveto finaalista, että mikä oli teidän voiton avain? 10-7 kuitenkin Pittsburgh kaatui, että mitä tää meni? Et lyhyt yhteenveto molemmilta. Jatkuvaa cross-checkaamista. Joo, sitten koko ajan taklattiin ja aina kiekon perään ja sitten aina syötöstä veto. Siitä se oli aina maali. Se on niin työturvallinen. Se toimii hyvin aina. Jätkät veti kyllä aika sikaa. Se oli hieno seurata pienestä. Raakaa peliä. Tappelukin voitettiin, se auttoi heti kanssa. Joo, hei, mitä haluatte sanoa vielä teidän tuleville faneille? Tää varmaan innostaa monia ihmisiä energia-alalle. Olisiko teillä jotain enemmän loppukaneettia vielä meidän videon seuraajille? No me ollaan varmasti ensi vuonna vasta taas uudestaan. Kyllä. Kokeile ensi vuonna. Joo, ei, hienoa. Mahtavaa. Kiitoksia. Onneksi olkoon vielä. Kiitos.